Terveisiä Tikkurilan Vernissasta ja tervetuloa uudelle videolle. Se on kevät nyt. Ai että. Ensimmäinen kunnon lämmin kevätpäivä. Vähän tämmöstä orastavaa pientä kurkun karheutta ja muuta, mutta en malttanut jäädä himaa. Mä tulin junalla tänne Tikkurilaan tästä Porvoon suuntaan, siitä Koskenkylään 90 astetta ylös pohjoiseen ja takas Myrskylän kautta Nastolaan ja Lahteen. Kilometrejä 160. Katsotaan miten armottomassa kunnossa nuo soratiet tuolla vielä on, mutta se nähdään kohta. Itse tätä on odotettu. Ei nastarenkaita, ei jäätä, ei lunta. No, katsotaan. Ehkä jossain varjokohdissa on. Ei mitään. Lähdetään seikkailemaan. Ei nastoja, ei lunta, ei jäätä, ei hiekkaa asfaltin päällä. Se on kevät nyt. Pieni aikaleima tähän väliin, eli 29. maaliskuuta 25 kyseessä. Kevät on onneksi vähän aikaisemmassa kuin viime vuonna. Ja syy siihen, että miksi mä nyt lähdin tälleen junalla, enkä tehnyt perinteisesti ympyrälenkkiä tuolla himassa, niin ihan vaan halusin vaihtaa maisemaa ja pitkästä aikaa tännekin päin. Nyt mennään tonne Sipoonkorpea kohti. Tässä on vähän aikaa siirtymään ennen kuin päästään sinne. Tervetuloa Sipoonkorven kansallispuistoon. Viime kerrasta onkin aikaa. Sipoonkorven kansallispuiston läpi ajetaan ensin. Sieltä kaarataan Porvooseen päin ja Porvoossa mennään vähän vielä naatiskelureittiin siitä rannasta. Ensimmäiset mudat löydetty. Varmaan tänään on muutenkin muissakin paikoissa. Joo, tänä talvena pyöräilyt painottu työmatkan lisäksi, niin työmatkaa lukuun ottamatta suurimmaksi osaksi tänne sisäpyörähommia. Jaha. Tätä mä vähän pelkäsin, että lähdekö mä liian aikaisin kuitenkin tänään uhmaamaan tätä. Vielä on Sipoonkorvessa jäätä ja lunta jäljellä. Näköjään myös kaatuneita puita tossa. Nyt on aika paha. No nyt päästiin vähän vielä talvisimulaattoriin ilman nastarenkaita. Tässä vaiheessa olisi tietysti tyypillistä heittää hirveät lipat ja jalat litimärkinä. Ihan vettä. Ei tästä yli pääse. Ei pääse mitenkään ajaa tästä. Kokeillaan. Pääsee. Tässä oli syvä. Ei. Kundi on ajanut niinku pari kilometriä 160 kilsan lenkistä.
Molemmat jalat aivan täynnä niin vettä. Pari tyyppiä meinas lähteä mukaan, onneksi ei lähtenyt. Koska ois taas hävettänyt meikä reittivalinnat. Litimarat sukat mutka. Onneksi on lämpösukat. Niihin saa akusta virtaa tarvittaessa. Tai siis tarve tulee olemaan. OTP. Ai. Ai. Se oli rehellinen. OTP, katsotaan onko pyörä kunnossa. Tää lähti hyvin tää reissu, tää kevätkausi käyntiin. Pari kilsaa ajettu mies yli tangon. Kamat ihan märät. Aivan märkänä, ukkeli ja... Ai. Mä ajattelen, että mä ripauttelen tänne pitkin videota vähän tällaisia kuulumisia. Eli mitä tässä on tapahtunut, mitä elämään kuuluu ja mitä pyöräilyvuosi 2020 vie. Mä oon ajanut akuutit kuulumiset silleen, että mä oon ajanut tänään tuossa pari tuntia sitten sisäpyöräilykilpailut, eli Swiftissä 75 kilsaa vajaaseen pariin tuntiin. Että tässä on vielä vähän ajatus karkaileen niin sanotusti, mutta vähän tämmöistä monipuolisuutta videoa kelasin, että olisi ihan kiva, että ei ole pelkkää sitä kiroilevaa henkselikameramiestä koko video. Himakuulumiset numero 1. Homekeissi on nyt sillä mallilla, että me ollaan oikeudessa sen tiimoilta noin vuoden päästä, eli keväällä 2026 olisi tarkoitus, että homma menee käräjille. Lapsi oli 2 kuukautta, kun me muutettiin siihen homekämppään aika pian ja sitten laitettiin siitä tosiaan silloin reklamaatiot tulille ja skidi tulee olemaan 5 vuotta, kun homma on käräjillä, eli todella uuvuttavia ja pitkiä nämä homeriita-prosessit on. En suosittele kellekään. Eli ottakaa ihmeessä, jos te olette myymässä tai ostamassa omaa taloa, kotia, nimenomaan kotia, niin tsekatkaa homekoirilla se. Sulle tulee myyjänä varmuus siihen, että kukaan ei ole kiukuttelemassa perään, että sä oot myynyt homeisen kämpän. Tai sitten käy niin kuin meillä, että jo parin kuukauden asumisen jälkeen todetaan, että koko paskahan on homeessa ja meidän pitää muuttaa täältä pois. Ja mehän muutettiinkin sitten tänne Lahteen silloin ja elämä on sitten heitellyt. Sen jälkeen mä oon työllistynyt päiväduuniin. Ja päiväduunissa tuli nyt just maaliskuussa 2 vuotta täyteen. Viestinnän asiantuntija hommiin teen valokuvaa, videota. Yritän saada ihmiset lajittelemaan ja kierrättämään. Kunnallisella jäteyhtiöllä siis on töissä viestinnän puolella. Ja yritän kuvittaa tätä kierrätyksen ja kiertotalouden maailmaa sulle järkevää muotoa. Joo, mies yli laidan. Tuot se tuli tossa tangon yli. Molemmat kyynärpäät tuohon jäähän ja meininki on sen näköistä. Ja joo, nyt ainakin tuntuu, ettei mitään murtumia ole ehkä käsissä. Vähän on näköjään saanut märkää ja pyörkissä ei osumaan, mutta
Koitais ottaa vähän rauhallisemmin tää loppumatka ehkä. No niin, matka jatkuu tällä hetkellä semmoista reipasta kävelyvauhtia eteenpäin. Tuli tossa eilen illalla aika nopsaa tehtyä toi reitti ja ei sitä hirveästi ehtinyt sen enempää kattelemaan. Seuraavalla kerralla voisi taas ehkä katella. No. Ainakin toi ohjaustanko näytti kääntyvän vähän enemmän aeroasentoa tuossa oikealla puolella. Mitä nyt äkkiä tästä ehtii kattelee. Muuten mies ja pyörä näyttäisi olevan kunnossa. Kunhan nyt pääsis vaan äkkiä täältä. Onhan tää vähän tämmöstä taas. Tämmöstä retkeilyä, piksei. Sun piti lähteä ja soratietä pitkin. Nyt sä oot täällä ei saa päästä. Vielä puuttuis kun joku tommonen puu nasahtaisi tohon kypärän päälle. Katkeisi lahopuu, niin sit olisikin tän päivän jackpotti. Tää ei ihan oo mahdotonta ajaa. Onneksi tässä taas huomaa, että kyllä se 45 millinen rengas ja gravelpyörä niin ihan mainiosti täällä painaa yhtä OTP:tä lukuun ottamatta maakaasulinjaa pitkin. Mä oon kanssa vähän semmonen, että mennään ja tehdään, en mä kysellä liikaa. Välillä ehkä pitäisi kysellä vähän enemmän, mutta vähän tällaista. Seikkailun kannalta nää pitää ottaa aina. Tämähän on kevään eka seikkailu. Ei tää ole vaan pitkä pyörälenkki, vaan tää on seikkailu. Ui. Ai saatana. Mitään järkeä taas, miksi? Ei mitään järkeä missään. Mä oon niinku tää nilkkojen myöten märässä suossa tällä hetkellä ja yritän vaan niinku muistella sitä eilistä maljarentoutusohjelmaa tykypäivinä ja mennä niihin seesteisiin tunnelmiin, koska tämähän on vain yksi pieni vastoinkäyminen muiden joukossa. Ja näin tästä selvittiin siitäkin. Yhtään kiroilematta. Hypätään tonne yläpellille. Yhteistyöhän jatkuu Canyonin kanssa, mistä mä oon edelleen erittäin kiitollinen ja fiiliksissä. Iso kiitos sinne. Yhteistyö jatkuu sillä. Ja tänä vuonna mä oon ajamassa noi gravel-kisat tuolla Canyonin Grailillä. Ja siinä on vielä tommonen ihana aerobaari, Canyonin oma. Mä oon nyt sillä treenannut tässä sisällä ja kohta päästään sitten ulos. Tosi toimii sen kanssa. Resuretket, onko tuttuja? Semmonen ihan nätti baana. Ei oikein niin kuin lähtis suunnittelemaan, niin olisi esimerkiksi voinut tulla tuolta ja jatkaa tänne näin. Niin kuin suurin osa on mennytkin sitten jäljistä päätelle, mutta välillä pitää olla peksi. Täällä on kaatunut puita näköjään vähän enemmänkin.
jengi kyselee aina, voitko jakaa ton reitin? En mä yleensä oikein viitti, kun nämä on vähän tämmösiä nämä mun reitit. Se vähän riippuu käyttäjästä, että pystyykö näitä hanskaamaan vai ei. Mä ihan mielellään näitä jaa. Nytkin tuli kysely, että mikä keskari, eli millä keskinopeudella meinaat ajaa, jos lähtis mukaan. Tää on väli tällaista tää keskituntinopeus. Saattaa vähän niinku olla häilyvä näissä hommissa. Nytkin ollaan jossain ihan hevo. Se tie vaan välillä häviää tosta. Sitten se muuttuu tällaiseksi. Sitten ihmetellään vähän aikaa ja mietitään, että hei, tuossa on hieno puu muuten. Olisiko päivän puu? Tulee hyvin vahvasti 2 vuotta sitten tehty Vesijärven ympärysreitti, kun ei menee hirviaita, eihän mä pääse siitä. Siinä on joku juhannuskokko, aika ison kokoinen. Kokon kokko. Tästä ollaan sitten jossain niinku avohakkuun reunamilla ja toivotaan. No siinä on, kato. Siinä on hirviaidassa reikä. Mä luulen, että tommonen kaunis kone on siitä mennyt, niin siellä on reikä hirviaidassa, mennään siitä. Radan vartta ainakin vähän matkaa. Mulla on nyt toinen talvi tavallaan, kun mä treenasin sisällä. Eli tammikuussa 2024 mä hommasin ton trainerin ja siitä asti on sitten tykitellyt. Treenannut sisällä, tietty kesäkauden oli se homma paussilla, mutta se on nyt ollut aika isossa roolissa tämän talven. Tämä talvi oli tosi rikkonainen sekä sään että niin kuin oman terveyden kannalta myös. Oli monta kertaa kipeänä. Lapsi toi aika paljon tuliaisia tuolta päiväkodista ja sitten tuli itsekin sairasteltua. Ja sitten mulla meni toi jalka joulukuussa ja siihen todettiin, että siinä on toi, mikä se nimi olikaan? Niin, Bakerin kysta todettiin, että siinä on Bakerin kysta revennyt ja se tuotti sitten mulle kipua siihen polvitaipeeseen. Eli hyvä uutinen on se, että se pitäisi mennä itsestään ohi. Tuttu vaiva ilmeisesti Marjasta ja mummoille, joten näköjään välillä myös pyöräilijöille. Tää on nätti pätkä. Tätä tuli piirretty ihan tarkoituksella tää reitti. Tää on onneksi sulassa kunnossa. Ai. Nokkosperhonenkin siinä. Kevään eka. 29.3. Aika-aikainen. Töyhtöhyyppä. Jes. Täällähän näkee vaikka mitä tänään. Julkkiksi. Tämmösiä aina, jos autolla ajelee, niin tulee fiilisteltyä, että vitsi tonne kun pääsis ajamaan. Nythän mä ajan siellä. Avataan se iskari auki. Porvoo. Tämmöstä kuin olisi aina. Nyt on hyvää ja nopeeta. Yhtä juttua mä en ole niinku koskaan tajunnut silleen, että jos sulla on koira ja sä ulkoilutat sitä, niin eikö sen koiran pitäisi olla niinku sun ja pientareen välissä?
Eikä niinku silleen, että sä oot tossa ja koira on niinku tossa keskellä tietä. No joo, ei siitä sen enempää. Siellä on vielä jotkut mäessä. Lisää kuulumisia. Tää on mun toinen täysi tapahtumakesä. Elikkä mä ajan nyt noita gravel-tapahtumia ja kruunun jalokivenä tänä vuonna on Mother North 1000 kilometrin bikepacking-seikkailu Norjassa, Lillehammerissa tuossa elokuun alussa. Ja sinne on tavallaan kaikki ajatukset tässä ladattuna ollut jo pidemmän aikaa. Yhteistyö jatkuu myös Nordic Gravel Seriesin kanssa. Ainakin Porvoossa olisi tarkoitus ajaa ja Falling Leaves Lahdessa. Ja valitettavasti nämä Sipoossa olevat SM-kisat Nordic Gravel Seriesin tiimoilta niin menee just päällekkäin tämän Norjan kanssa, niin sinne ei valitettavasti pääse osallistumaan. Heti Porvoon jälkeen mennään Pauluksen kanssa Kolille, ajetaan parikisana Koli Gravel Carnival. Se oli rankka viime vuonna, tuli ajettua se 90 kilometrin kisa siellä ja tänä vuonna olisi tarkoitus vetää se sitten parikisana 150 kilsaa. Toivottavasti nähdään siellä, se on upea paikka. Varmaan tämän päivän kovempi. Sitten saavutaan Kosken kylään. Pieni kieppi ja täältä käännytään sitten tonne pohjoiseen päin ja Lahtea kohti. Yksi tosi kiva uutinen tälle vuodelle on se, että mä pääsen kuvittamaan täysin uuden pyöräreitistön, minkä nimi on Häme by Cycle. Se on gravel- ja bikepacking-reitti, joka kulkee muun muassa Hämeenlinnassa, Riihimäellä, siellä on Humppilaa, Forssaa, Liesjärven kansallispuistoa, JNE. Elikkä tälle reitille tuun ottamaan paljon valokuvia ja sitten teen siitä myös videon. Ei paljon rullailla tässä kyllä enää. Aika raskasta. Huomaa, että kun vähänkin tulee tänne pohjoisemmas, niin on jo paljon pehmeämmät nämä saratkin. Ei niinku liiku mihinkään. Tää kun pieni kuiva kaista näyttää täältä ihan reunasta. Mikä nousi. Iso kiveä, upottava tienpinta, kunnon ylämäki. Mukava kombo.
Olisiko vielä jotain muuta? Siis tuntuu, että pyörä pysähtyy aivan täysin, kun lopettaa polkemasta. Tää on niin upottavaa. Luminen lakeus. Fläsärit iskee. Tärkeä uutinen. Kampiapina laittoi tuossa kansalaisaloitteen liikkeelle aiheesta pidä 1,5 metrin turvaväli pyöräilijään, kun ohitat autolla. Käy allekirjoittamassa tärkeän asian puolesta. Linkki löytyy tuosta videon kuvauksesta. Älkää lähtekö vielä maaliskuussa. Älkää viitti. Venatkaa vähän aikaa. Kunnon jäänmurtaja. Jäänmurtaja. Pekka avustaa. Siinä on semmoista esimerkki helposta ja kivasta. Siinä. Helppoa ja kiva. Minä sain silmälasit. Katsotaanko se uutiseksi vai ei, en tiedä. Mulla tuli tossa pari vuotta sitten oksa silmään, kun mä olin valokuvaamassa. Silmä ei oikein ikinä toipunut siitä ja siinä on ollut vähän kaksoiskuvaa siitä lähtien. Nyt näkee taas tosi skarpisti. Edessä olisi itse asiassa vahvuudellisten pyörälasien ostaminen. Ja en ole ihan vielä saletti mihin päädyn. Oakleylla on ainakin jotain malleja. No aika hirveän rumia, mutta kyllä mä ehkä ne joudun sit kuitenkin ostamaan. Pistä kommenttiin, jos sulla on suosituksia hyvistä vahvuudellisista pyöräilylaseista. Arvasin, että tällainen vielä löytyy tänään. Nätti. Tuosta. Pikku aavikkotreenit siihen väliin. Himas ollaan. Ihan sairas päivä. Ihan niinku tommonen luminen lakeus osa 2. Oi, mä luulen, että mä nyt hetken aikaa annan ton sorateille vielä tekeytyä tuohon kesäkuntoon ennen kuin mä menen uudestaan. Oli kyllä rankkaa. Toivottavasti noi kyynelpäät ei ole pahemmin saanut osumaan. Pitää vähän katsoa miten joo. Pyörä on sen näköinen, että on ajettu. Kiitos kun olit tänne asti mukana tällä videolla. Mitä sä haluaisit nähdä seuraavaksi? Pistä kommenttia, peukkua ja ota kanava tilaukseen, jos ei vielä ole. Nähdään seuraavalla videolla. Moi!